No niin, nyt päästään asiaan, kun ruvetaan katselemaan näitä byrokratiatilauksia. Tässä on nyt sitten oikeasti paljon tätä tavaraa, että mun pitää enemmän leikellä tätä videoustia, että ei ihan yhdellä otolla ei mene nämä niin kuin ennen on saattanut mennä. Että aloitetaan tälleen kevyemmästä päästä nyt. Elikkä SR Pyro Angry Dog keppisetti 11,90 hintaa. Tämä on ihan pätevä alostosettiä, ei ole kyllä paha hintainen. Se testiin. Sitten on aika mielenkiintoisia kanssa Zinkin Buget Rakete. Nämä on 75 grammasia keppejä. Tässä on 5 kappaletta paketissa, jokainen on erilainen. Niin noille kans kovat odotukset on, että 75 grammasia keppejä niin tämmöisessä setissä ei kovin usein ole, niin nyt on mielenkiintoista päästä kokeilemaan. Ja nyt voitaisiin mennä ensimmäisen padan kimppuun. Joo, seuraavana olisi tämmönen Thunderbolt Wolfilta. Tää on kans kilonen kombi. Sinnehän voitais katsoa periaatteessa sisällä. Mulla on tässä tämmönen vähän kätevämpi aukaisuväline, niin näkee sinne. Aukiskaan se nyt tossa. Ei, vielä on tossa teippi. Noin. Siellä on niinku 4 pataa sisällä. Tämä on aika pieni kombi, mutta hyvän näköinen videolla oli. Ei kai siinä. Tämä oli 65,90, että hintakaan ei ole kyllä ei ole paha. Se on sellainen. Meidän pitää aika nopeasti liikkua nämä padat läpi, tai siis tuotteet läpi, että tästä ei oikeasti tule tunnin video, mutta jes, mennäänpä seuraavaan. Nyt päästään ensimmäisen laatikon kimppuun. Tämmönen suht pieni vielä. Siellä ei ole Gold Editionia sisällä, sen mä voin kyllä sanoa, mutta jos tästä saisi jotenkin järkevästi tästä avattua, niin mä olisi tietysti voinut aikaisemmin etukäteen avata, mutta urvelo kun on, niin en tajunnut sellaista. Lähdepä nyt auki. Noin. No siellähän on heti oikein kutkuttavan näköistä tuotetta. Täällä taitaa olla, mutta onko täällä ainoastaan noin? Taitaa olla. Minäpä nostelen tuosta laatikosta. Juman kekka, siinä on tupla Plan X. Nää lähtee varmaan yhtä aikaa taivaalle tuplana. Tää on kyllä aistikas. Tää on aika nopea, hyvä temponen pata ja 7,2 on massaa, eli ei ole mikään ihan hirveän pikkuinen kyseessä. Siellä on hienosti Gratian logokin. On siis byrokratiaa varten ihan tullut tänne Suomeen, tai tehty siis. No on hyvän kokoisia patoja. Kyllä niinku niitäkin innolla odottaa. Joo, seuraava. Sitten seuraava laatikko on vähän tämmönen isomman mallinen. Tai ei se iso ole, mutta korkeampi. Ja nyt mä avasin jopa etukäteen tän teipin, tästä ei tarvitse taistella. Siellä on tällaista pahvia. Tää on tää on muuten erittäin tärkeää. Tää tulee käyttöön. Kiitos. Siellä on Pugano Helvetica suihku. Tää on sen pitäisi olla hemmetin. Ne sanat sekaisin. Hemmetin kova suihku. 400 grammaa siis tällaisessa mitättömän kokoisessa suihkussa. Siis tää on kyllä upeata laatua, miten tää on tähän ei ole Kiinassa tehty, niin huomaa heti jotenkin. Sitten siellä on tämmönen SR Pyron pikkusuhnu. Desibeli 10 pata. Tää nyt on vähän tämmönen, mutta pystyy johonkin väliin nakkelemaan. Mistä minä nyt sen massan näen? 150, siis ihan tämmönen kikkare. Siellä pohjalla on tollanen ihan kiva pata. Otetaanpa se nyt sieltä ylös. Hirveällä duunilla sen sieltä sai ulos tosiaan, mutta SR Pyron auto. Se on kilonen 100-sottinen suoraan ampuva
tosi pitkä kestoinen, melkein 2 minuuttia kestoa. Ja kyllä siis kivan näköinen se on videolla. Joo. 1000 grammaa tasan. Se on semmonen 64,90 tosiaan tuo hinta tossa. Se on kova. Sitten ota suoraan ihan paskan jauhamisetta mennä seuraavaan pakkaukseen. No niin, nyt alkaa olla jo laatikolla kunnioitettavaa koko, että katsotaanpas sinne. Jep. Siellä on aika muhkeata settiä. Tässä sitä ekana näkyy. Tää muuten painaa tosi paljon, mitä ihmettä. Tää 500 shotin ohjuspatteri piti ottaa testiin. Videollakin on kyllä aika ärjyn näköinen. Tai kuulonen enemmänkin. Sitäkin kyllä ihan mielenkiintoista kokeilla. Sitten. Tässä tuossa on. Niin joo, nää on näitä SR Pro suihkuja. Joo, että näissäkin on teipit. Täältä nekin avata sitten. Ihan pieni hetki. No niin, se on saatu auki ja tämmösiähän tötteröitä nää on. Silver Etna. Missäs täällä on massat? 165. Joo. Tossa on toi Cold Etna. Tää Cold Etna näyttää paljon paremmalta videolla, mutta ei tääkään huono ole. Ja hintaa näillä on... Mitähän näillä nyt oli? Olikohan 18,90 toi 2 setti, että ei se nyt ole paha. Sitten, nää on muuten oikeesti hyvin pakattu. Nyt täytyy siitä kyllä antaa arvostus. On kaunista katsottavaa. Sitten täällä on tämmönen Scream. Tää on mielenkiintoinen. Tää ampuu nää kaikki. Oliko tässä 25 shottia? Se ampuu kaikki kerralla, niin se on semmonen ujellus. Lähtee sitten ujeltamalla ja sitten efekti on semmonen, se on niinku punaisia valuvia lehtiä. Falling Leaves on se efektin nimi. Se on johonkin jos jotain pientä esityksen tynkää haluaa tehdä, niin siihen ihan loistava. Sitten no en tiputtais lattialle, no tänne on ihan hyvä. Sitten tommonen pikkupata. Ja on muuten painava tämäkin tällaiseksi pieneksi. 14,90 oli tää hinta. Ja toi on muuten 35 €. Siis tää 14,90 ja massaa vajaa 400, että siinä on kyllä jo hinta ruutisuudet kohdilla. Ei nää efektitkään mitkään ihan naamapalmut ollut, että eikä siinäkin jotain tee. Ja sitten no näitä ei kyllä täältä pirukaan nosta, niin pitää kamerasivuun taas jälleen kerran. Yes, ja siinä on Finlandia. Nyt on padalla, täytyy sanoa, että on nimi kohdilla. Ja ulkokuosi muutenkin. Tää oli kanssa aika kovan näköinen videolla, aika isoa paukkua. Huomatkaa, hieno logokin siellä. Tää oli sama massaltaan kuin tuo Clan X. Mutta ihan eri efektit. Puolet hidastemposempi. Siitäkin sitten video varmaan venetsialaisena tullut. Mutta byrokratian kanavaltahan nää, oikeastaan kaikki näkeekin jo. Melkein kaikki. Niin jos haluaa sieltä käydä kattoo heti, niin sieltä löytyy. Ja sitten tämmönen Destroyer. Tää on megarunkoon tehty pata. Tai ihan megarungolla on. Tää on samanlainen 25 shottia. No. Grammat ei ole ihan tasan kilo, se on 995, se ei ole kiloinen. Niin tää on sellaista brocade ja vaihtuu vielä semmosilla värillisillä tähdillä sieltä. Ihan hyvän näköinen pata oli videolla. En usko, että pettää. Ja tässä on muuten tosi hyvän näköiset nämä avaimen perät. Niitä on 3 kipaletta. Nää on kyllä aistittaa. Mahtavaa. Sitten seuraavaa laatikkoa. Joo, tässä on tosiaan tää seuraava tää Breakout Compound. Niin ihan innossani olin tuossa purkamassa tästä laatikosta, että sais sen näytille. Niin eiköhän täällä ole perkele tämä saatanan katiska. Niin
Milloinhan viimeksi mä olisin joutunut tän katiskan irrottaa varmaan 3 vuotta sitten. Oi kiinalaiset miksi? Hirveä duuni. Se on pakko irrottaa nyt siitä. Ei se auta. No niin, se on taistettu sitä pois makian näköinen 2-kilonen kompi tosiaan. 100 laukausta suoraan. Ihan perusnäköinen tää on En ihan oikeesti ymmärrä siis miksi tällaisia helvetin katiskoja pitäisi. Tää vois suoraan käydä vaikka vesille heittämässä, niin tulis kallaa sieltä ehkä. Mut joo, se on semmonen ihan tosi halpa, 115 € oli tää. Jees, ei muuta kuin seuraavaa. No niin, ja sit siitä toisiksi viimeistä juttua. Dragon's Rage. Tää on 2 kilo erittäin siistin näköinen kompi. Yhdistelmä pata suomalaisittain. Tää on kans niinku byrokratialle tehtyä tuotantoa. Upea. Ei voi muuta sanoa kuin upea videolla. Varmaan livenä vielä parempi. On 134,90. Kovat odotukset on tällekin niin kuin monelle muullekin tuotteelle. Ja sit viimeisen tuotteen pari, joka on tämmönen ihan pikkunen. Tätä en nosta tuohon pöydälle, nimittäin sen jälkeen mä istuisin vittu loppuelämäni pyörätuolissa, jos mä rupean tän kanssa kekkuloimaan, mutta ihan siis hirvittävän kokoinen. Siis tää on 3,6 kilonen pyromassalta ja hintaa 280. Minkähän mä heittäisin siihen koko vertailuksi? Tukun vippi piti laittaa tuohon nöyryytettäväksi, niin kattokaa ihan oikeesti siis. Tää vippikin on patana aika iso, niin tää se vasta on. Siis on aivan tajuton, siis tää painaa joku 40 kiloa tää Profi Show. Tää on noin 168 sottinen 4 minuutin kestolla, elikkä ei muuta voi sanoa kuin että Ei nyt enää tätä vippiä kuvata, ettei vaan tartu mitään. Tää oli itse asiassa varmaan virhe tulla tää tähän päälle, kun se tulee varmaan suutari tästä Profista, kun tuo on tässä saastuttamassa, mutta katsotaanpa vielä muurissa näitä kaikkia läpitte. Kylläpä siinä silmä lepää. Ei voi kyllä muuta sanoa, että aika kunniakas muuri, ettenkö sanois. Siellä on kyllä. Ai että, vähän hohtaa tosta tuo ledivalo, mutta ei nyt se häiritä. Siinäpä ne on kuule kaikki. Ja nyt jos monella on varmaan mielessä, että mitä tämmönen lysti maksaa, niin tämä muuri tässä, jos meet verkkokauppaan ja ostat kaikki, joudut köyhtymään karvan yli 1000 €. Että sen hintasta on tämä lysti. Että joo. Ensi kerralla varmaan sitten videota tuosta venetsialaisilta, kun kaikennäköisiä tuotevideoita näistä kuvaillaan ja sen semmoista. Mutta eipä siinä. Näihin tunnelmiin vaan. Moi!